fire you. It's the fucking winter in Norway still. How are you guys? Top guys. I like you guys. We have good gang here. We have good gang. We have good gang here. No, but now we know because we... Now we know. Yes, sir. Siellä jo. On varmaan soliistunut. Who is the leader? One guy is going and we are following. Solisnu. No siitä isona tuosta Solisnun kohdalla. Joo, mä oon Solisnus. Mä sain 4 tyyppi gängi tähän aikaiseksi vittu. Onko kellään vihreätä kaupoihattua? Ei. Hyvä. On jollakin musta kypärä. Mutta ei ole vihreä kaupoihattu vittu. On muuten, joo, on. Ammu se. Oikein. Onko sillä kivääri? Oo. No se on se, ammu se saatana. Se tappoi meitä. Ei kun se on pesismailla, ei se oo kivääri. Ei oo kivääriä. Tuli vähän ovesta sisään ja alkoi ampumaan. Se muuten tiesi, että me oltiin sillä meinaan se hiippailisi. Joo. Päässyt lyömään. Mulla ei ollut vaan hirveästi, mutta jos mä olisin mennyt... Tuolla pesismailla ei toi ole mikään ase vittu. Mä ottaa vihreä kaupoihattu vai? On se vihreä kaupoihattu ja pesismailla, mutta ei sillä ole pyssyä. Meillä on 4 tyypin jengi täällä oikeesti vittu. Tää on ihan vittu hauska. What did you say? Sorry, excuse me. I don't know. I don't know. Aina on tuossa tabletilla kartta, niin se kai. I think this is good way to go. Oh, guys. Have you checked this office already? Have you checked this office? We should stay together because we are a fucking strong team together. Ja mulla että vihreä kaupoihattu päälle. No mä ammun sut heti. Kaikki laittaa kaupoit päähän. Moottoripyörä kypärä, mutta kun ei viitti tommoista huonosti näkyvää punaista pistää. I think there's some people just shooting us here. Somewhere. Snipers. No, let's go there. Let's go there. Mennä paloasemalle. Elekin paloasemalle mennään. Mulla on 4 tiimi. 4 jätkän tiimi. Varmasti se
Kyllä ne aika hyvää englantia puhuu. Parempaa kuin me. Mä vittu pääsen ylös tästä rappusesta vittu, kun bugit saatan taas. Ai nyt pääsen. Oot sä karva vielä siellä pikkukylässä? Mä lähdin sitä röyen. Karva! Karva hei, vittu säkin oot täällä oikeesti. Missä sä oot? Oot sä sama servu? On. Hyvä. Helvetin hyvä. Mutta aika kaukana elektrosta. No ei oo. Siitä on kohta, niin ihan lyhyt matka juosta sinne. Kiveen heitomäessä. Niin no joo, ei täältä varmaan kauan kauan. Ei käy kauan, kun löydät eka pelaa, niin ei oo kovin kauan sen jälkeen. Mut mä tapaan. Mä löysin, kun mä huusin sille, että lokkaa ulos tai... Tulisi heti, että on suomalainen kyllä. Ralli Englanti. No ei. Mut siis sen erottaa kyllä, kun suomalainen koe. On niin vanha, että mulla sallitaan paska englanti. Let's go to Cerno then, maybe. Cerno maybe. I'm not the fucking leader. I will follow you if you are leader. Oottakaa siellä. Yeah, I need everything. I need fucking backpack. I don't have anything. USB-vapa. Okei, okay, let's go. Jätkä kysy. Yksi jätkä tippui jo meidän ryhmästä näköjään vittu. Kolme enää vittu. That was good. Oh. Jokas tuhannella servulla on yksi auto. Mitä joku 10 per servu? No ei vittu. Siis ei varmaan oo. Oikein. On. Kolme se. Joskus oli 15 niitä kuorma-autoja, mut nyt kun tuli noin muut autot, niin mun mielestä ne vähän väheni ja tuli erilaisia. Ai, it's fucking bad loot here. Pysy siellä edessä, mä oon kohta siellä. One guy is coming. Join us. Ei, mä en tämmönen tossa kohti nukkuu. Are we still in Electra, by the way? Täällä on joku. Missä teikki tulos? Tässä on nyt zombi. No, mä näen jo Electro. Tää on sieltä nosturin näes. Heti tappamaan perässä lähtee. One guy is joining us soon. One guy is joining us. He's coming to Electro. Joo. Täällä kyllä
porukassa melkein pitää mennä, että... Täällä on aika, mulla on aika monen porukka täällä oikeesti nyt. Tuu sieni tänne vaan. Ja sulla on kuitenkin mekko ja oota heittänyt alushousut pois. Ja oot pistänyt joku pikkupojan käsirautoihin. Ai en oo vielä tehnyt sitä. Sä haluu ite olla siinä käsiraudassa. Ja Markus löytänyt hyvän porukan ja ensin ottanut pikkupojan pistänyt käsirautoihin. Mekko päällä ilman alkkareita vetää tuolla. Muut seuraa. Onko se Heikki? En oo minä. Oh. Okei, okay, it's not Heikki. So, hello! Oot sä karvan menossa elekki? So this is some weird guy. Ehkä pikkuhiljaa tässä. But Heik is coming here. He's my friend. He's coming here soon, and that's why I called you Heikki. But anyway, hello. Everybody are my friend. We have fucking good friends here. Good gang. We have fucking many people here. Eskahan Markus lähtee tuonne pohjoiseen. One guy is coming very soon. Pohjoiseen voisi lähteä kato maanviljelijäksi. Huoka ja siemen. Heikki, missä sä oot tulossa? Viimeksi me tehtiin elekki maanviljelijä. Heikki, mistä päin sä oot tulossa? Se on kyllä itsemurha. Oot sä tulossa pohjoisesta vai etelästä vai? Pohjoisesta. Elikkä sä oot niinku, okei. Okay. Mä oon kohta joko dolinassa tai polina. Tai mikä nyt on, kuka täältä rannalta tulee. Vasemmalla. Onks se mennäks se huoltoasemmalla? Nähäks siinä sitten? Tää? Ei tässä oo huoltsikkaa, kun täältä suosta tulee. Elekissä vai? Onhan siinä. Nyt on tuo elektron kyltti tuossa. Guys! Guys, my friend is coming, so let's go to meet him. Eat him. Elkää nyt satana syöpä sitä. Sano meet. Let's go to meet him. He's coming here. Ei niinku saatana. Oot sä Heikki niinku oikeesti, näet sä se kaupungin jo? No, tässä elektroninen kyltti oli. Nyt on tässä, missä on tää varastorakennus. Varasto? Niin, se on iso halli. Tästä on ihan lyhyt matka. Jätket jäi vähän niinku jälkeen tosta, mutta yritän houkutella ne mukaan. He's coming here. Somewhere here, he's coming. Ottakaa vaikka poliisiaseman lähellä. Tästä on joku 300 metriä sinne. Actually, hey! Guys, we can wait in the police station. He's coming here. He's coming here. Tänne, kohta ne tekee takin käännöksen ampuu. We can wait here and he's coming here in the police station. My friend. Heitillä kato, kun on aina aseet yleensä. Ei, mulla on yksi pistooli ja crossbow ja leka. Siinä on nyt aika paljon. Yeah, you can check if there's something. Anonymo. Tämmönen poliisiuniformu. Oletko kaukana Heikki poliisiasemasta? 100 metriä. Oikeesti. Ei se sitä sulle kerro. On se enemmän kuin 100, koska mä näen 100 metriä ja siellä ei siinä joku liikun. Juoksee tiellä. Tuu tänne vaan. Yeah, he's coming, yes, don't kill him.
My friend is coming, so we have good group here now. Friend come. Yes, yes, yes. Heikki tulee. Hello, Mr. Heikki. Se juoksit paikallaan siellä. Tuu vaan.